Ehkä olet valmis, niin. Iltaa. Olkaa esimerkiksi Anttis. Hei. Olen Charlotte Wahlgren. Hyvää iltaa. Minä olen lääkäri. Noin 70. Sanotaan vaikka, että 70 plus näyttelijä. Eläkkeelle siirtymisen kynnyksellä minulla on enää yksi. Enää yksi näytös jäljellä. Viimeinen esitys. William Shakespearein Kuningas Learista ylihuomenna. Ehkä minua hiukan pelottaa kuitenkin koko maailma sitä, että epäonnistuu. Mutta kuitenkin yritän olla todella vahva ihminen. Teen kotikäyntejä, mutta teen myös työtä poliklinikalla. Ei minulla mitään salaisuuksia ole kauheana elämässä. Jos minä menen katsomaan teatteria, niin minä haluan silloin rentoutua. Teatterin kuuluisi olla hauskaa, jotenkin keveää. Mutta haluaisin jonain päivänä tehdä suuren näytelmän jonnekin. Idealisti olin minäkin. Kuvittelin, että teatteri voi muuttaa maailmaa. Näin vanhemmiten sitä on tullut vähän kyyniseksi sen suhteen. Tuskin voi. Ja onnistuu. Ehkä jonain päivänä. Musta tuntuu, että Kasimir on ehkä lievästi luulosairas. Koko elämä on ollut teatteria. Tulee olemaan loppuun asti. Kiitos. Kiitos. Kiitos.